fraško. Hüvelt egy múlta Mä jutun tämmösen, luen tämmösen Maila Pylkkösen, en tiedä mistä mä kattelin sitä, Maila Pylkkösen jutun. Mä olen niin jännittynyt tänä aamuna, kun mä olen odottanut autoa, joka on hakenut 35 minuuttia tuolla kylmässä. Voi ei. Mä oon se vielä selvittänyt, että miksei se tullut. Just. No niin. Näyttäisi mitään. Kun meillä oli hinkuiska, niin meidät vietiin maalle. Meillä oli ihan kauheaa. Lapsetkin pelkkiä poikia. Ensin me ei saatu leikkiä edes niiden kanssa. Ja ei ollut kylpyhuonetta. Äiti pesi meitä hellan luona vatissa. Riitta kanisi joka ilta, kun oli samalla kuuma ja kylmä. Vessu oli kaukana navetan talossa. Kanoja tuli aina sinne alle. Ja meillä oli aika hätä. Me pelättiin ja yritettiin säästää, ja minä yhtä aikaa. Ja me puhuttiin sitä hätää koko päivä. Niiden sedällä oli pössy, ja se ampui sian. Äiti ei tietysti meitä päästänyt katsomaan, mutta pojat oli ihan lähellä ja selitteli meille. Me leikittiin sian ampumista monta päivää. Yksi oli sika ja sai tehdä paljon. Kaatua ja heiluttaa jalkoja. Ensin vinkua ja narkkia. Mut Riitta pelkäs oikeesti, kun sitä ammuttiin. Ja pojat vei meidät tallinvajaan katsomaan, kun sika roikkui siellä. Meitä halvatti kauheasti, kun se oli niin suuri ja se oli ihan alasti.